Tervehdys kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Multa kysytään usein lukuvinkkejä ja nehän on tosi vaikeita, koska mun mielestä lukeminen on aina semmoinen hyvin henkilökohtainen asia. Ja monesti, jos mä itse pyydän jonkun lukuvinkin ja noudatan sitä, luen, niin mä voin aina ihmetellä, että mitä ihmettä tässä kirjassa oli. Ja toisinpäin, jos mä kerron jollekin, että tätä kirjaa mä rakastin, niin hetken päästä se saattaa tulla kertoa, että se ei ollut yhtään mun kirja. Ja näin se menee. Lukeminen on hyvin henkilökohtainen asia. No sillä uhallakin, että noin käy, niin mä kerron kuitenkin joitain kirjoja, joista mä oon nauttinut ja te voitte kokeilla niitä ja jos olette samaa mieltä mun kanssa, voitte kommentoida tuohon alle, piditte tai ette. Tai jos teillä on jotain omia suosikeitanne, niin listatkaa niitäkin myös tuohon noin, koska mä oon aina valmis uusilla lukuseikkailuilla. Aloitetaan Henning Mankelille. Henning Mankell ei ole mikään salaisuus, että on mun yksi suosikkikirjailija. Siitäkin syystä, että hän kirjoittaa yhteiskunnallisia dekkareita niin kuin minäkin ja vieläpä sillä tavoin, että kaikki pitää ruotsalaista yhteiskuntaa tämmöisenä kansankotina ja että siellä on asiat hienosti, mutta Mankell on ottanut niitä tosi kipeitä asioita, joita ehkä Ruotsissa ei ole pystytty ottaa esille. Hän on ottanut ne esille omissa kirjoissaan ja käsitellyt sitä dekkarin keinoja. Mä valittiin nyt tähän yhden Wallander-kirjan, kaikki Wallanderit kannattaa lukea, niin Valkoinen naarasleijona, ja tää on todellinen klassikko. Joo, Rosa Liksom, hytti numero 6, tää on varmasti yksi mun parhaimpia lukemia kirjoja, ellei jopa paras. Mä en tiedä moneenko kertaa mä oon tän lukenut. Tämähän nyt ei ole siis kovinkaan pitkä kirja. Ehkä 5 kertaa ja kuunnellut äänikirjana. Ja mulla on ollut jopa kunnia tavata mun suuri idoli Rosa ollaan esiinnytty yhdessä. Mä varjelen noita muistoja siltä lukureissulta. Jos ette ole tutustunut Rosa Liksomiin, niin tämä Finlandia-voittajateos kannattaa ehdottomasti kokeilla. Ja kotimaista, Suvi Vaarla, West End, tämmöinen sukupolviromaani laman ajasta. Oikeastaan mun nuoruuden aikaa myöskin. Ehkä tämä niinku teki sen, että tämä lukukokemus oli hyvin semmoinen niinku immersiivinen ja intensiivinen, koska tämä käsittelee sitä aikaa, minkä mäkin muistan hyvin lapsuudesta. Olisi voinut kyllä voittaa mun mielestäni Finlandian, mutta ei päässyt edes ehdolle. Sääli. Ehkä tästä kirjasta mun mielestä tiedetään liian vähän, mutta upea romaani. Mennään klassikoihin ja Ernest Hemingway, Vanhus ja meri. Tääkään ei ole kovinkaan pitkä romaani. Olisiko tää pienoisromaani? Mä en nyt ole mikään suuri Hemingway-fani. Mä oon lukenut lähes kaikki hänen teoksensa, en varmasti ihan kaikkia. Ja hän käyttää tosi paljon dialogia, mikä ei ehkä sovi kaikille. Mutta tämä kirja, tässä on kaikki ja ei ihme, että on klassikko, ja se, että hän sitten kirjallisuuden Nobelin voitti, niin oli varmaan osittain tämän hienon meriromaanin ansiota. Ja sitten myös Kristin Hanna, 100 kieli. Mä oon lukenut kaikki suomennetut Kristin Hannahin kirjat ja näissä on vähän kanssa sellaista väriseviä rintalihaksia ja muuta romantiikkaa, tai siis mistä mä en niin ehkä välitä. Mutta jos siitä pääsee yli, niin tää tarina on aina timanttia ja tosi vahvaa tekstiä ja teemat on tosi isoja ja se käsittely on musta upeeta. Nämä on myöskin tämmöisiä lukuromaaneita, joita mä voin suositella sekä miehille että naisille. Ja varsinkin tämä 100 kieli, joka oli iso bestseller, kertoo toisen maailmansodan ajan Ranskasta ja vastarintaliikkeestä ja noin, niin iso suositus myös näille kirjoille. Ja totta kai, olihan tuossa nyt jo Henning Mankell dekkaristina, mutta tässä on Niklas Nattordaq, joka on kirjoittanut tämmöisen
trilogian 1793, 94, 95, joka viittaa siis tuohon vuoteen. Ja tämä kertoo Ruotsista. Nämä on historiallisia romaaneita, mutta musta tässä on niin paljon dekkarin piirteitä näissä kirjoissa, että näitä voi sanoa mun mielestä historiallisiksi rikosromaaneiksi. Että jotain mysteeriä kuitenkin on, äärimmäisen julmaa ja väkivaltaista, että jos kaihdat sellaista, niin sitten tämä ei ole sulle, mutta jos ei sillä ole väliä, niin kannattaa tutustua. Todella kaunista kieltä ja muutenkin. Mutta ei heikkohermoisille. Tietokirjoja. Mä oon iso Yuval Noah Hararin fani. Hän on tällainen israelilainen historioitsija ja futuristi, joka on kirjoittanut muun muassa tämän Homo sapiens-kirjan, ihmisen lyhyt historia. Tämä nyt on jo vähän vanhentunut ehkä tietenkin, mutta hän on kirjoittanut tämän jälkeen useampia kirjoja, joista viimeisin on Nexus, joka käsittelee sitä tekoälyä ja sen kehitystä, tai ihmisten tietoverkkojen kehitystä. Ja hänellä on tämmöinen hyvin humaani lähestyminen historiaan, ihmisen erehtyväisyyteen ja teknologian kehittymiseen. Että ensinnäkin tämä kirja on hyvä aloittaa ja siitä jatkaa, jos nauttii, mutta mitään lyhkäisiä nämä kirjat ei ole, vaan nämä on tosi tuhtia tavaraa. Jatketaan tietokirjoilla. Tässä on pari Patrick Svensonin kirjaa, Ankerian testamentti ja Merenkutsu. Ja nämäkään ei ole nyt mitään super paksuja kirjoja, mutta nämä teki minuun tosi ison vaikutuksen. Onko nämä nyt tietokirjoja? Kai nämä on tietokirjoja, koska tässä kerrotaan ankeriasta ja tästä sitten tavallaan merentutkimuksesta ja merielämästä. Mutta nämä on myöskin tietynlaisia filosofiateoksia, että hän peilaa niin kuin näitä asioita myöskin omaan elämäänsä ja ihmisyyteen. Ja tässäkin on semmoinen humaani lähestyminen niin kuin aiheeseen ja siitä mä tykkään. Että Patrick Svensson kannattaa tsekata. Sitten vähän hempeämpää. Ihmiset ei ehkä tiedä, mutta myös minä pidän romantiikasta ja Suon villilaulu. Ette ole varmaan voinut tästä kirjasta mennä ohi. Luontoteemainen rikosromaani. No, en mä tiedä, onko tässä kauheasti dekkarin elementtejä, ehkä vähän ainakin. Mutta sitten tässä on myöskin romantiikkaa ja sellaista, mutta kokonaisuutena niin tosi vaikuttava teos, semmoinen lukuromaani. Viihdyin kyllä. No joo, mun taustani on insinööri, ympäristöinsinööriä ja mä oon tehnyt ympäristösuojelutyötä 20 vuotta. Ja tietokirjapuolelta mä pidän just lukea erinäköisiä niin kuin oman alan teoksia. Tässä on tämmöinen David Attenboroughn Yksi elämä, yksi planeetta. Tämä on tavallaan osittain hänen oma elämäkerta, mutta myöskin tämmöinen vetoomus katoavan luonnon puolesta. Ja eikä pelkästään vetoomus, vaan hän esittää tässä omia näkemyksiään siitä, mitenkä tämä paha juna, mikä nyt ilmastonmuutoksen ja luontokadon myötä ihmiseltä on lähtenyt käsistä, että miten me voidaan saada se takaisin raiteilleen ja ehkä jopa käännettyä. No Attenboroughsta täytyy vielä sanoa, että hän on mun lapsuuden idoli ja silloin pienenä poikana niin mä odotin aina avaraa luontoa ja siitä, mihin David Attenborough meidän seuraavaksi vie. Ja hän on edelleen hengissä, reilusti yli 90 ukko ja edelleen aktiivinen. Mä olisin voinut tähän totta kai niin kuin valita Väinölinnan Täällä Pohjantähden alla tai ihan jonkun Stephen Kingin kirjan, mutta niistä mulla on erilliset videot, kannattaa ne katsoa. Joten tähän loppuun tulee tämmönen klassikoiden klassikko kuin Monte Criston Greevi, Alexandre Dumasin todella paksu, vaikuttava kirja. Mä oon lukenut tämän nuorena sällinä ja myöhemmin sitten uudestaan vanhana äijänä. Ja tää jaksaa aina hämmästyttää, kuinka moniulotteinen tämmöinen tarina voi olla. Että tässä on viittauksia 1001 yön satuihin. Tässä on paljon ranskalaista politiikkaa. Tässä on paljon sen aikaista tekniikkaa. Ja sitten tää on niinku puhdas, upea kostotarina, että
Että jos et ole vielä lukenut Monte Criston Gravea, niin nyt on aika. Joo, siinä nämä lukusuositukset tällä kertaa ja mä varmaan tuun joskus tekemään toisenkin tällaisen videon eri kirjoilla, mutta käy tosiaan kommentoimassa, ootko lukenut näitä mun mielikirjoja tai käy listaamassa omat, joihin mun kannattaa tutustua. Mutta jos ei muuta, niin oikein hyvää viikonjatkoa ja seuraavalla videolla nähdään.